Pelin jälkeen pitää herkutella ja varsinkin jos peli on voitettu. Ja nyt me annetaan Miken ja Elinan kanssa teille loistavat vinkit. No niin Mikke, peli on voitettu. Miten sä herkuttelet sen jälkeen? Kyllä silloin voi muutama muffari vetää, mutta ei hirveämmin enempää. Kohtuudella kuitenkin. Entäs jos tulee tappio? Herkutteleeko sittenkin? No, se menee enemmän vähän niin rankasupuolelle. Sitten syödään vaan porkkanaa tai vastaavaa. Mutta Porkkana muffins, voisi olla kova. No ei pöllömpi. No miten Elina, pelin jälkeen, niin mikä on sun herkku? No smoothie voisi olla ihan hyvä. Onko se marja- vai hedelmäpohjaisesti sun suosikki? Mä tykkään marjoista ehkä vähän enemmän. Nyt lähdetään tekemään sitten suoliselta puolelta tämmöisiä kinkkupiiraita, missä on rahkapohjainen taikina. Sitten me tehdään näitä muffinsseja, koristellaan ne oikein herkullisella tuorejuustolla ja strösseleillä ja vähän smoothiea vielä mukaan. Noin, sä oot kaulinnut sen valmiiksi. Nyt sitten tommosia mukilla kiekkoja. Mä oon tehnyt sun täytteen tänne eilen valmiiksi. Siellä on hyvä palvattua kinkkua, juustoraastetta, smetanaa ja kananmunaa. Sitten reikäpallo maaliin, eli uuniin ja lämpötilattu sinne reilu 200. 10 minuuttia varmaan se menee. Ja nyt sitten muffinsit on tehty tällaisiin nätteihin vuokiin. Edellisenä päivänä voi hyvin tehdä ja mikä ongelma. Oi, rapea hyvä. Ja nyt pintaan sitten tuorejuustoa, tomusokeria ja vähän vaniljakastiketta. Laita oikein sinne reilu kerros ja sitten siihen vähän omppareille tai tuoreita marjoja pintaan, niin siitä tulee tosi herkullinen ja hyvä. Mä tein smoothinut etukäteen tällaisen rasiaa. Okei. Oletko kokeillut koskaan? En ole kyllä. Ihan hyvä idea, että voi jatkossa kokeilla itsekin, että tekee valmiiksi ton pohjan. Niin, sit kun on kiire lähteä peliin, niin se kuitenkin nopeasti vaan jääkaapista mukaan menossa. Totta. Hyvä. No niin Mika, 3 aika hieno herkku. Mikä on sun valinta? No joo, hyvän näköisiä kyllä, pakko sanoa. Mutta mä ottaisin varmaan tuossa smoothie. Siitä pääsi palautuminen aika nopeasti heti käyntiin. Entä mikä on Elian sun? No kyllä mä luulen kanssa, että mä smoothien siitä valkkaisin näistä. Okei, se sopii. Mä otan yhden muffinsin taskuun tosta, pari kinkkupiirasta ja lähdetään herkuttamaan.